Mikä siinä? Vähän lainaan uunaan, niin käydään kävelemässä. Oi, miten hieno! Vau! Tosi hyvä! Kanske hon blir kall om Ja, akuten. Houkutelle, heitä vaan remmissä. Ja sit heitä muu. Efter du har tryckt till hennes säng. Eli oikein sille houkutelle pari kertaa, vaan kato ettei se pääse taas. Hyvä, kutsu vaan, otetaan uudestaan. No tuo Uno tänne tuo. Tänne tuo. Tänne tuo sen. No niin, tuoppa tänne. Tuos, Lelu. Sä voit käydä hakemaan. Lelu Jenni. No ja sitten heitä. Tuoppa tänne. Toivoton minä. Tai heitä vähän alempaa. No. Vielä. Hyvä, kutsu vaan. Otetaan vielä kertaa. Så här, jag vet inte vilken gång detta var, men ja. Nu ser inte så snäll heller för han kastar på olika sätt varje gång. Det hade ju störst stilla länge nu. Kutsu vaan. No niin, Uno, tuoppa tänne. Hyvä. Tänne. Hyvä. Miaka pois leikkiä. Ota vaan kiinni. Ja. No, Uno, tuoppa tänne. Hyvä. Uno, täällä. Aika. Får vi veta det. Det ska bli intressant. Kan vara precis vad som helst. Men det är blommor. Vähän voit selvittää sitä remmiä sieltä. Ota vaan remmi taas. Selvitä vaan se Liina. Ja se tekee sen itse.
2 minuter. Damit puhuisi hasvit helppotreeneri kisallääno. Aika. Hyvä. Ja päästä. Leikkimään! Leikkimään! Etäleikkiän kanssa leikkimään! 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 Etäleikkiän kanssa leikkimään! Hyvä, kutsu vaan. No niin, Uuno. Tulepa tänne, tule. Tule. Tänne näin. Näin, hyvä. Ja sit käydään vielä moistaamassa se Minna, joka siellä yritti kauheasti lennittää. Kävele puoleen väliin haalaria kohti. Kävele kasvokkain haalarin kanssa halausetäisyydellä. Hienosti, kehu vaan. Hieno, voi kun taitavasti, hieno. Hyvä, sitten kun olet kehunut, niin tulkaa vaan tänne. Tosi hyvä. Eli sen jälkeen aloitetaan oppia. Voit mennä tuosta haalarin vasenta puolta punaisella merkillä ja tulla sitten toista puolta tänne takaisin. Ja ihan talttinen päästä. This time, try walking that way, that side, that way, and that side. This way. Thank you. Hyvä.
fick vi också se att den inte var där. Ja. Jag har ju den sortens smörgås. Ja, ja. Men det finns ju i alla fall lite där. Ja. 3 på det. Ja, 3. Ja tälle puoleen väliin rännä laittako. Hyvä kehu vaan. Ei. Padi. No. Okei, seiso vielä. Nyt. Nu är han! Kehu, joo. Ja, ge honom en 3. Ja. Ja, Ja. men inte... Eli halustinen kahvi. Det är det. Ja, det, det hade varit för mycket att ge honom en 4. Jo, Det är för långt. jo, nej. Det var lite för snabb. Och hon var lite för snabb med att dra också. Jo. För hunden kan inte passera i alla fall. Men å andra sidan, du fick hon ju dragit i alla fall. Det hade varit. Ja. Ja. Helt totalt fel. Och så morgondagen. Ja. Men det gjorde han ju inte. Alltså inte alls i förhållande till Hur är det? reaktionerna. Jag är egentligen inte säker på att den blev så jäkla rädd. Men han har bara väldigt kraftiga reaktioner. Lite om man jämför belgare med en del andra raser så hinner de ju springa väldigt långt utan att egentligen så våldsamt lätt. Ja.
tänne, tule tänne. Sitten voit päästä pannasta irti ja 2 kertaa maata pitkin. Heitä mulle ja koita silleen, että saisin vieläpä kiinni. En ole ihan kaikkein paras tässä hommassa. Pienen kehun vaan. Hyvä. Tänne tuo. Tuuli. Teitte yhdessä siinä. Älä puhu mitään, mutta oikein niin innokkaasti sitä leikkaa. Sä saat liikkua itse. Ja, och sen är det hans vanliga temperamentyttring i benen som... Ja, nej, där är ingenting. Sieltä olen testin, niin tietää, että ei voi kyllä yhtään auttaa, mitä se tekee. Mutta ihan tolleen ajattelin, että... Joo, on. Niin, ei oikein tiennyt mitä voi odottaa sitten. Niin, arvas, että ei se niin, että ei tiennyt Niin. mitään odotella hiljaisesti. Niin. Kun miettii niitä reaktioita, mitä se teki täällä radalla, että mitään ei ollut semmoinen, että oho, tekikö se noin? No ei ollut kyllä. Joo. Ei ollut hirveästi mitään. Se nyt lähinnä, että se muriti edes niille haamuille. Yritti edes jotain. Niin, joo. Kun katsotaan mitä nähtiin radalla, niin se on hyvin leikkäs, avoin koira. Aktiivinen, tohaa jotain koko ajan ja on mukana kun jotain tapahtuu. Vieraisia ihmisiä ei ole mitään ongelmaa sille sen mielestä ne on ihan kivoja. Sitten toi viehe, joka meni, niin eka kertaa se ei lähtenyt, mutta sitten toka kertaa niin se lähtee jotain muuta tekemään ja sitten se vähän lähtee sinne päin, mutta sillä ei ole hajoakaan, että mitä se on niinku tekemässä, mitä se pääpointti on siinä. Eli siinä se on, että ei aloita kun se ei kuitenkaan niinku seuraa sitä viehettä eikä kiinnostaa sitä. Sitten meillä oli aktiviteettipausi siellä, missä se oli paikoilleen 3 minuuttia. Sen jälkeen kun se pääsi vähän leikkimään ja juoksemaan, niin siinä se oli aika levoton. Et koko ajan piti kokea jotain äkkinäisiä nuuskusia hirveellä. Että siinä se oli vähän niin kuin, että mitä tämä juttu on, vähän vaikeeta sitten niin rauhoittua, kun mitään ei tapahdu. Sitten meillä on uteliaisuus. Onhan tää uteliaskoira, sehän seuraa kun jotain tapahtuu ja on koko ajan niin kuin siinä mukana sitten. Sitten pelkoja, sehän reagoi kun jotain tapahtuu. Se haalari se reagoi sitä aika voimakkaasti, mutta kuitenkin se tuli nopeasti takaisin ja rupesi siinä tekemään töitä niin kuin päästään eteenpäin. Ja aika hyvin nopeasti se kuitenkin niin kuin pääsi sinne tutkimaan sitä haalaria, mitä oli hyvä. Ravinnolaitteesta siinä ei ollut niin suuri reaktio ja siinähän kans tekee niin kuin töitä koko ajan ja sitten pääsee niin kuin tarkistamaan omilla jaloilla kuitenkin, että siinä se ei tarvi niin kuin se apua, se tarvii vaan semmoinen aika.
No sitten AV, niin ne oli pikkusen enemmän pelottavaa, kun ne vaan niinku tulee ja tulee. Niin sieltä hän ottaa vähän enemmän etäisyyttä siinä ja tarvii enemmän apua sitten niinku selvittää niitä, että siinä tulee semmoinen jälkireaktio kanssa, kun hän just olisi niinku tarkistamassa ne, mutta sitten hän hoksasi, että oh shit. Oh shit. Mutta kuitenkin niinku selvisi niitä ihan hyvin sitten niinku loppupelissä. Sitten aggressiot. Pieni murina kun aave tulee, mutta ei se kuitenkaan niinku riittää siihen, että voisi sanoa, että se oikein puolustaa. Niin. että muuten aggressiota ei ole tänä päivänä nähty tällä radalla. Sitten katsotaan jäljellä jäävät reaktiot, miten hyvin se muistaa, kun tehdään ohitukset. Niin vähän toi haalari jäi mieleen kun tehdään niinku ne ensimmäiset ohitukset. Mutta sen jälkeen se on sitten niin, että okei, siitähän se roikkuu. Se päästään sen kuitenkin niin kuin nopeasti. Sitten räminälaitteen, niin siinä ei jäänyt minkäänlaista jäljellä jäävää pelkoa eikä kiinnostusta. Sitten katsotaan leikkiä alussa ja lopussa. Kykeneekö se vielä leikkiä samalla intensiteetillä vai onko se vähemmän tai enemmän, riippuen mitä on tapahtunut radalla. No sehän leikkii ihan samalla intensiteetillä lopussa kuin alussa. Ampuminen sen verran, että se reagoi siihen, että hän kuulee, että jotain tapahtuu, mutta kuitenkin ei piittaa siitä, että mitä se oikeasti oli, vaan jatkaa sitä leikkiä. Samaten kun se on passiivinen, niin vähän hän vilkaisee siinä ja sitten ja se viimeinen, niin kiinnittää huomioon. Ja se ei ole kuuroa. Niin, se kuulee mitä tapahtuu, mutta muuten se ei reagoinut noihin laukauksiin ollenkaan. Onko kysymyksiä? No ei, tää ei ollut. Joo. Niin.